Itsenäisen Suomen historiaa vuodelta 1955. No, Suomi sai ulkopoliittisesti kaksi kärpästä yhdellä iskulla, voidaan sanoa, koska Suomi pääsi liittymään sekä Pohjoismaiden neuvostoon että Yhdistyneisiin kansakuntiin. Ja sitten syyskuussa 1955 pääministeri Kekkonen ja presidentti Paasikivi vierailivat Moskovassa, ja tuloksena oli sitten sopimus, jonka mukaan tammikuun lopulla 1956 Neuvostoliitto tulisi luovuttamaan runsaan 11 vuoden jälkeen Porkkalan laivastotukikohdan läntisellä Uudellamaalla. Eli poistui sitten teoreettinen uhka, ihan todellinenkin uhka Helsingille, että sieltä oltaisiin voitu ampua tykillä Helsingin keskustaa. Ja sitten myöskin se ikävä järjestely, jonka mukaan piti ikkunat junavaunuista peittää laatoilla tai levyillä ennen kuin siirryttiin Porkkalan alueelle, ja sitten neuvostoupseereja tuli valvomaan junan vaunuja. Ja sitä paitsi jokaisesta tuon Porkkala-alueen läpi kulusta piti maksaa 50 USA-dollaria, joka oli aika paljon rahaa silloin. No, nyt sitten vähän tarkemmin. Ensimmäisenä tammikuuta runsaan 10 neliökilometrin alue siirrettiin Tyrvään kunnasta Vammalan kauppalaan, siis Pirkanmaalla. Vammalahan on nyt kaupunki. Lahden kaupunkiin siirrettiin laajoja alueita Nastolan ja Orimattilan kunnista, siis Päijät-Hämeessä. Sitten... Kuudentena maaliskuuta ensimmäinen Pirkan hiihto järjestettiin. 87 kilometriä pitkä latu ulottui Hämeenkangasta pitkin Niinisalosta Tampereelle, siis Satakunnasta Pirkanmaalle. 14. toukokuuta Sveitsin Montreuxssa, jossa hän oli asunut viimeisenä elinvuosinaan, paljastettiin marsalkka Mannerheimin muistomerkki. Ensimmäisenä elokuuta kotkalaissyntyinen kirjailija Toivo Pekkanen nimitettiin Suomen Akatemian jäseneksi. Kuudentena elokuuta Lahden kaupunki vietti 50-vuotisjuhliaan. 27. marraskuuta tasavallan presidentti J.K. Paasikivi täytti 85 vuotta. 29. marraskuuta eduskunta hyväksyi lain, jolla kunnallinen vaalikausi pidentettiin kolmivuotisesta nelivuotiseksi. Laki tuli voimaan vuoden 1956 kunnallisvaalien jälkeen. Kahdeksantena joulukuuta säveltäjä professori Jean Sibelius täytti 90 vuotta kotonaan Ainolassa Järvenpäässä.